Moi kaikille, täällä on Reino Holopainen ja olen tässä Rauhalahden kylpylän kuntosalilla ja mulla on tässä ennen uintipulahdusta yläselkä ja hauistreeni. Ja minä näytän kaikki liikkeet, mitä tähän treenin sisältyy, niin voitte tästä ottaa ideoita omiin harjoituksiin, jos siltä tuntuu. Ja tuossa oli alkuun vähän lämmittelyä ja nyt on tässä leuanvetosarja, jossa tuli todettua, että on aika haasteellista vettää tuommoisessa tangossa, mikä pyörii tuossa paikallaan. Että ei ole kiinteä tanko, vaan tosiaan liikkuu tuossa, niin oli aika haasteellinen pysyä siinä hallitusti. Mutta varmaan tuossakin jotain hyötyä voi olla. Tuohon voi ainakin vaihtaa erilaisia kahvoja. Ja tässä on nyt sitten laitteessa leuanvetoa vastaava liike, mutta tässä saadaan vähän eristetymmin rasitusta tuonne yläselälle, kun nyt keskityn siihen, että vartalo on täysin paikallaan ja keskityn vaan vetämään noilla yläselän lihaksilla. Ja vähän rauhallisempi rytmi myös on tässä. Ja tuli todettua tässä treenissä, että minä kyllä tykkään tästä kuntosaliharjoittelusta, että vaikka välillä tulee päiviä, kun ei huvita lähteä salille ja välillä sitä toista rutiineja kuvaa robottia, välillä tulee pettymyksiäkin siitä, kun treeni ei etene niin kuin on suunnitellut, mutta ne pettymyksetkin kuuluu asiaan ja kuitenkin minä tykkään tuolla salilla olla, että ymmärrän, että se ei kaikkia ehkä houkuttele tämmöinen liikkuminen, missä ei maisemat vaihu, vaan ollaan vaan tuossa samassa tilassa ja välillä istutaan pitkiä aikoja, mutta minulle tämä on semmoinen mukava tapa liikkua. Ja tässä on nyt kulmasoutu, joka menee myös tuonne yläselän lihaksiin. Ja kannattaa muistaa, että on hyvä tehdä tälle eri kulmista liikkeitä, että ei ole vaan se yksi kulma, vaikka leuanveto, vaan tulee eri kulmista liikettä ja sama pätee muihinkin lihaksiin, että se on hyödyllistä sekä lihaskasvua että ihan terveyttäkin ajatellen, että saadaan eri kulmista liikettä, niin silloin toimii nivelet ja lihakset hyvin. Tässä on nyt hauiskääntö tangolla. Ensin oli vähän raskaammilla painoilla lyhyempää sarjaa ja sitten pienemmillä painoilla pitempää sarjaa, että tämä oli mulla nyt semmoinen podaustreeni, lihaskasvu tavoitteena. Tässä oli aika pitkiä sarjoja, että 18 toistosta ylöspäin jopa 20 toistoon asti. Mutta kannattaa muistaa, jos tekee niin pitkiä sarjoja, että ne pitää olla kuitenkin raskaita, että se ei saa jäädä semmoiseksi puoli kevyeksi, koska silloin ei tapahdu lihaksissa mitään muutosta. Sitten tämän tangon jälkeen on tämmöisellä vasaraotteella hauiskääntö käsipainoilla. Ja taas kun on eri kulmassa kädet, niin menee vähän eri kohtaan tuolla käsissä rasitus. Sitten tein vielä loppuun kyynärvarsia, vaikka niitä on tullut jo näissä aikaisemmissakin liikkeissä. Että aina kun joutuu käsillä puristamaan, niin silloin on kyynärvarren lihakset käytössä, mutta halusin sinne vielä vähän loppuhapotusta tässä. Että pidetään mielessä, että tämä on kokeneen ihmisen treeni. Tämä ei ole aloittelijan treeni. Aloittelijan kannattaa keskittyä niihin isompiin liikkeisiin ja sitten kun on kokemusta enemmän, niin voi tehdä näitä pikkulihaksiakin keskittyä niihin enemmän. Mutta tuossa tuo myötäote hauiskääntö niin menee tuonne kyynärvarren lihaksiin, että kun kädet on noin päin, niin silloin ei ole hauis niin aktiivisena. Ja sitten tässä on käsipainolla tämmöisiä rannekääntöjä, jotka menee myös tuonne kyynärvarren lihaksiin. Ja vähän tulee ranteiden liikkuvuuttakin samalla treenattua. No niin, siinä oli treeni ja nyt sitten uimaan pulahdus. Ja kiitos kun katsoit videon. Palataan asiaan. Moi moi. Ihan joo.